Clark. I'm David Bain. Sitten tulee Ryan Brathwaite, Barbados, välierissä sekä Pekingissä että Osakassa. Juoksi välierissä maansa ennätyksen 13.18. Onko hän se, joka viekin yllättäen koko potin? Vai onko se Terence Trammell? Kaksi kertaa Olympia kakkonen. Kaksi kertaa MM-kisojen kakkonen. Kaikkien aikojen tilasto 9. Yhdessä David Bainin kanssa kolmospaikalla ajalla 13.12 maailman tilastosta. Suurvoitto puuttuu, mitaleja loistavia suorituksia arvokisoista riittää. Iso-Britannian William Sherman juoksi 13.38 välierissä ennätyksensä ja taputtelee siinä itseään sen verran, että alkavat olkapäät pudottaa. Mitäs siinä? Finaaliin kun lähdetään, niin saavat tähän punottaakin ja sitä mieltä ovat myöskin brittikannattaja. Tuima ilme siihen päälle vielä, kohta tullaan. Sitten Peter Svoboda, yllätysmies varmasti finaalissa. Euroopan hallimestaruuskilpailujen kolmonen Pekingin välierän juoksussa mukana. 13.33 välierissä kauden paras. Ja ulkoradalla kokenut Morris Vignala. Atenan nelonen, Helsingin seiska, 13.43 välierissä kauden paras. Siinä he ovat. Palautuuko yhdysvaltalaisten kunnia? Siitä kai tässä on suurimmalta osin kysymys. 4 edellistä arvokisafinaalia on mennyt yhdysvaltalaisjuoksijoiden ulkopuolelle. Edellinen voittaja Alan Johnson 2003 Pariisissa. Sen jälkeen on Liu kahdesti Tukure kerran ja Robles kerran ollut edellä. Brathwaite on se jokeri tässä, joka voi Painia ja Trammellia ahdistaa. Erinomainen välieräjuoksu. Pystyykö nuori jätkä pitämään homman koossa vielä tässäkin? Aina kompuroi joku. Kuka se on tällä kertaa? Ja Trammell. Trammell hakee sitä unelmaa. On jo pitkään jahdannut sitä. Nyt se olisi tarjolla. Trammell kompuroi Pekingissä, keskeytti alkuerissä. Nyt olisi elämänsä tilaisuus viedä se iso potti itselle. Sitten vielä pistetään sivunumerot syrjään, koska nyt keskitytään pelkästään ja ainoastaan siihen, että vaikka aitaa kaatuu, niin mies tulee kovaa. G-Way, Thomas, Bane, Brathwaite, Trammell, Sherman, Svoboda, Vignal, siitä vastaan liikkeelle, tasainen startti, keskellä lähtee hyvin David Bain, kaikkein parhaita tulee Bain, hän johtaa tällä hetkellä kilpailua selvästi, asemalla tulee Brathwaite, Trammell tulee hyvin, tulee Trammell voittoon, Trammell nousee viimeisellä olla kärkeen, meneekö voittoon asti, kova kappailu, ja taitaa olla niitä, David Bain vie voiton, David Bain heittäytyy loistavasti ja menee maalikameran kuvaksi, siinä ovat David Bain, Ryan Brathwaite ja Trammell, kaikki samassa nipussa, näytti siltä, että David Bain tulee kaikkein parhaiten viimeiset metrit ja heittäytyisi voittoon 13.12. Kaikki ovat silmät pyöreinä. Kuka vei? Kuka vei? Brathwaite katsoo, että oliko se minä. Trammell katsoo, että mitä tapahtuu. David Bain tutkii siellä. Kaikki jännittävät. Tasainen lähtö. David Bain saa erinomaisen lähdön radalta. 3. Aivan mainio lähdön. Siinä myöhästyy Ryan Brathwaite aika pahasti. Katsokaa, kun Trammell alkaa nousta. Sitten alkaa jälleen David Bain tikata. Nyt lähtee Brathwaite uudelleen tulemaan sieltä. Todella tasainen ja Jaa, kyllä se siinä ja siinä on nyt. Ei lähdetä turhaan arvailemaan, nimittäin voittaja on selvillä ja hän on Barbadoksen Ryan Brathwaite. Ajassako ajalla 13.14 juoksee maansa ennätyksen ja sittenkin heittäytyy maaliviivalla kaikkein parhaiten, mutta kyllä se on tuhannesosa peliä ja hän katsoo itsekin, että herranen aika, minäkö sen tein. Juoksi siis välierissä 13.18. Maansa ennätyksen parantaa 400:lla. Ei usko vieläkään, että hän on se voittaja. Täällä on jo tuloksissa Ryan Brathwaitein nimi, mutta tutkitaanko siellä vielä sitten, tutkitaanko siellä kuvaa? Pakkohan sitä on ilman muuta tutkia. Se on täällä myöskin suurella tulostaululla ja kansa hiljenee katsomaan, mitä tapahtuu. Ryan Brathwaite 13.14, Terence Trammell 13.15, jälleen Trammellille kakkospaikka, jo 5. kakkostila ja samalla ajalla Yhdysvaltain David Bain 13.15, 3. dramaattinen pika-aitojen kilpailu. 3 parasta 100:n sisällä. Nuoren miehen hermo kesti hyvin, hän tulee täysin päin ensimmäistä aitaa. Ja kisa on vähän niin kuin lopsahtaa siihen. Hyvin kokoaa itsensä, juoksee amerikkalaiset kiinni. Ja loppuheittäytymisellä hoitaa pelin kotiin. Trammellia käy kyllä pikkusen aavistuksen verran jo tässä sääliksi.
täällä Starnin tulostauluilla missään ei näy tuota tulosta. Friedrich yrittää sitten 2:04. Hän pudottaa, kuten häntä ennen ehti jo tehdä Venäjän Anna Chicherova, joten nyt vauhdit ovat tämän naisen käsissä. Tosiaankin kaverukset ihmettelevät ja odottelevat sen takia, että missään kohtaa tänne isolle taululle ei ole tullut näitä pika-aitojen tuloksia. Ja kun yhtä aikaa heittäydytään, niin kukaan ei oikeastaan uskalla julistautua mestariksi ja sen takia hämmennys on suuri. Korkeudessa meni asetelmat päälaelleen. Chicherova, Friedrich pudottivat ensimmäisellään. Ja nyt on sitten Lasicin iskun paikka. Lasicin iskun paikka. Nyt alkaa sitten myöskin Ryan Brathwaite uskoa, että hän sen teki. Barbadoksen mies. Ja se on ensimmäistä kertaa tietysti pikaisen historiassa, kun Barbados ottaa maailman mestaruuden. Niitä historiassa.